Edellistä videota tehdessäni pohdin, mikä voisi olla naseva nimi hopeanuolta käsittelevälle videolle, ja sitten keksin Suomen kansallisanime. Tämä kuitenkin herätti ajatuksen, mutta eikös Muumit voisi olla kansallisanime, kun se nyt on kuitenkin japanilaisten tekele? No, ajattelin kuitenkin, että Muumit on muumit eikä animea, joten totesin, että antaa mennä vain. Intuitioni oli kuitenkin oikea, kuten useampi kommentti, ja tämä supervirallinen kyselytutkimus osoitti. Joten seuraavan kerran, kun lapsesi tuo animekulttuuria esille, niin muista, että sinä ja Suomen Yleisradio ovat istuttaneet animen siemenet jälkikasvuusi. No mutta nyt itse muumeihin. Nuo persereijättömät albiino-virtahevot ovat Suomen lahja maailmalle kulttuurin saralla. Ja voi pojat, että on muumikontentti maailmalle maistunut. Teille, jotka olette pötköttäneet jossain luolassa sivistyksen ulottumattomissa, tiedoksi, että muumit ovat suomalaisen taiteilijan Tove Janssonin aikaansaannos. Muumit on ehditty vääntää moneen formaattiin, tai ainakin niin moneen kuin Moomin Characters Oy Ltd. Rautaisesta otteestaan lisenssiä hellittää. Muumit on taipunut kirjoiksi, sarjakuviksi, elokuviksi, sarjoiksi, peleiksi, näytelmiksi, mukeiksi, kekseiksi, viskiksi ja jopa haalarimerkeiksi opiskelijarenttuja ilostuttamaan. Mutta jos muistan oikein, niin näiden merkkien myynti loppui, kun juurikin tuo muumien emoyhtiö tuumasi, että ei muuten käy. Mutta suurelle yleisölle kaikista tunnetuin muumituote on 90-luvun Muumilaakson tarinoita anime. Ja ei suinkaan syyttä, sillä sen verran tiukkaa tykitystä tämä sarja on. Vaikka sarja onkin tarkoitettu lapsille, niin muumeja on ilo katsoa näin vanhempanakin, toisin kuin niin montaa muuta lastenohjelmaa, joiden katselemisen sijaan mieluisempaa puuhaa olisi esimerkiksi huudella silmät hapolla. Muumilaakson tarinoita varten on Tove Janssonin hahmoja pitänyt hieman muokata lapsiystävällisemmiksi. No oikeastaan, Janssonin hahmot ovat käyneet läpi lukuisia muutoksia. Alkuperäinen paskahuussin seinään raapustettu muumihan oli tarkoitettu pelottavaksi otukseksi ja poikkesi nykyisten muumien ulkonäöstä mustan hipien ja punaisten silmien vuoksi. Toki punaisia silmiä on saattanut myöhemminkin muumeilla esiintyä, jos ovat vaikka viskiä erehtynyt maistelemaan liikaa. Muumilaakson tarinoissa sen sijaan ei märkää enää raivolla tiputella, mitä nyt vähän punssia joskus. Nousevan auringon maassa Muumilaakson tarinat käsittävät kaksi erillistä tuotantoa. Tanoshi Muuminikka ja Tanoshi Muuminikka Bogen Nikki. Sarjojen välillä on havaittavissa eroja animaatiossa ja timelinetkin menevät hieman sekaisin, mutta Suomessa ja monessa muussakin maassa sarjoja käsitellään yhtenä ja samana. Sarjan jaksot keskittyvät ydinhahmojen jokapäiväiseen tolskaamiseen ja erilaisiin kommelluksiin. Teemat vaihtelevat suht arkipäiväisestä menosta, esimerkiksi Muumipapan jakkarankorjauksesta, vähän erikoisempaan agendaan, kuten Juman kautta aikakoneella matkustamiseen. Suurin osa hahmojen touhuista on suht harmitonta hupia, paitsi silloin, kun sankarimme alkavat tehtailemaan rikoksia, jotta esivallan vahva presence saadaan säilymään Muumilaaksossa. Muumilaaksossa häärää jos jonkinlaista hiihtäjää, mutta tässä lyhyt katsaus keskeisiin hahmoihin. Sarjan eräänlainen pääkasvo on Muumipeikko, joka on rohkea ja hyväntahtoinen pieni pojan pallero. Hän elää onnellista lapsuutta, paitsi silloin kun joutuu vanhempiensa hylkäämäksi, kun nämä halusivat kokeilla erilaista elämäntyyliä. Muumipeikon äiti, Muumimamma, on sarjan äitihahmo ja kiistaton MVP, sillä muu perhe saa suorastaan paskahalvauksen, kun mamma alkaa viettämään vapaata elämää, ja huushollin ylläpidon vastuu jää muille. Mammalla on myös hallussaan isoäidin reseptikirja, ja se onkin sitten sen verran kattava opus, että sen sivulta löytyy ratkaisu kaikkiin ongelmiin ja varmaan ensi viikon lottonumerotkin. Ainoa ongelma mammassa on, että hän tuppaa olemaan liiankin kiltti, esimerkiksi ottamalla talonsa 10 tenaava terroristia, ajaen näin oman lapsensa rakentamaan oman talon ja samalla rikkomaan lukuisia työturvallisuusmääräyksiä. Muumipappa on kokenut hurjan nuoruuden, mutta nyt vanhemmilla päivillään ottaa elämän aika lungisti. Omaa silti koko Muumilaakson ainoan tuliaseen, joten parempi kunnioittaa patriarkkaa. Kasvattajina pappa ja mamma ovat suhteellisen chilliä sorttia. Esimerkiksi kun Muumipekko sahaa kiimapäissään lattiaan reijän, jotta saa tulvineesta keittiöstä sörnäistä primadonnalle,
Ei pappa ja mamma reagoi muuten tilanteeseen kuin hämmästellen. Toki, mitäpä yksi reikä-näpy kosteusvaurioiden rinnalla painaa. Nuuska Muikkunen on sarjan yksi harvoista tolkun hahmoista ja todellinen alfa. Lähtee aina talven tulen etelään, vaan lähtisin minäkin, jos koko muu väki on möytessä Nukkumatin kanssa koko talven. Niiskuneiti on Mummipeikon heila ja ehkä vähiten pitämäni hahmo. Syy siihen voi olla, että aina silloin tällöin osaa Niiskuneiti olla melkoisen rasauttava pälli. Nipsun, sarjan kapitalistin, luonteenpiirteet ovat ahneus ja pelkuruus. Yksi outo piirre Nipsussa on, että hänen vapauskäsitteensä natsaa oudosti saksalaisen äärioikeiston kanssa. Nimittäin kun profeetta kehotti Muumilaakson asukkaita elämään vapaasti, niin paukkasi Nipsu heti töihin. Nipsu, mitä sinä puuhaat? Työtähän minä teen. Yleensä Nipsun aisaparina on Pikku Myy, joka on tyhmän rohkea, mutta loistava ongelmanratkaisija. Myyn ratkaisu moneen asiaan sattuu vain olemaan väkivalta. Niisku on Niiskuneidin hieman turhamainen insinööriveli. Niisku on hyvin ylpeä henkilö ja otti hieman raskaasti, kun tajusi, että noita kykenee lentämään pelkästään luuta apuvälineenä. Onneksi Niiskua ei myöhemmissä jaksoissa enää näkynyt, koska hän olisi luultavasti ollut hyvin harmistunut siitä, että Mummipappa keksi vahingossa aikakoneen kellosta ja singeristä. Veljeni aikoo hypätä kallion kielekkeeltä. Kusipäitä sarjassa ei juurikaan ole, paitsi Haisuli, ja ehkä Viljonkkaakin voi pitää jonkinlaisena naapurustonatsina. Niin, ja tekihän noita melko tylyn tempauksen, ja tuumasi, että on parempi, jos muumit nukkuu talven lisäksi myös muut vuodenajat. Ja jos ylimielisyyttä ja liiallista hillonsyöntiä voi pitää kusipääaktiviteetteina, niin ansaitsee reippailija hemuli Ureanupin leiman. Ukolla on jopa oma tunnari, mitä töräytellen hän saapuu lokkeilemaan hillovarannoille. Alkuperäiset muumisarjat sisältävät 3 jaksoa, joita ei alun alkujaan syystä tai toisesta Suomessa esitetty. Jaksossa 12, Muumit ja taistelu merirosvoa vastaan, nämä syyt on helppo nähdä, sillä meno on hieman rajumpaa mitä muissa jaksoissa. Niiskuneitia pidetään Moralla panttivankina, ja poliisien pelastusratkaisut ovat melko brutaaleja. Anteeksi, päällikkö. Mitäpä jos kuikataan halli tuleen? Some men just wanna watch the world burn. Piilotetaan tulitikut. Jaksossa 50, ääni kellon sisällä, esiintyy paholainen eli demoni. Ja tässä jaksossa syy sensurointiin voi olla, että demoneita ei juuri pohjoismaisessa kulttuurissa tunneta, vaan paholainen on aina itse perkele. Jaksossa 102, syntymäpäivä yllätys, on hahmot vain niin kyrpeä Pikkumyytä kohtaan, että jakso päätettiin jättää hyllylle. Leikkauksia tehtiin, koska jaksot eivät tuntuneet muumimaiselta, ja tietenkin sen takia, että kyseessä on lasten ohjelma, niin eihän sinne voi mitään liian hurjaa kontenttia jättää. Eihän. No totta, munassa pitää lastenohjelmassa jotain pelättävää olla. Ja Muumilaakson tarinoissa traumaja on tarjolla, jos jonkinlaisessa muodossa. Yleisempiä traumojen kohteita lienee mörkö, aavelaiva, pakkas Matami ja tämä kusiaisjellona. Koska Muumilaakson tarinat ovat hyvin pitkälti adaptaatio muumikirjoista ja sarjakuvista, on sarjan päässyt mukaan paljon symboliikkaa ja Tove Janssonin piilomerkityksiä. Esimerkiksi mörkö, joka on yksinäisyyden ruumiillistuma ja symboloi skandinaavista melankoliaa. Mutta ehkäpä tunnetuin esimerkki kyseisestä ilmiöstä on Tiuhti ja Viuhti, jotka kuvastavat samaa asiaa kuin ruokalaji Janssonin kiusaus, eli Tuven suhdetta naimisissa olevaan Vivica Bandleriin. Samanpuolisista seurustelusuhteista puheen ollen, myös Mummipeikon ja Niiskuneiden välinen suhde vaikuttaisi olevan heteronormatiivinen kulissi, ja Mummipeikon todellinen rakkaus olisi Nuuska Muikkunen. Tämä sippaus ei ole ihan tuulesta temmattu, sillä mahdollisia vihjeitä on jätetty silmiemme eteen. Ruvetaan seurustelemaan! Jos tuo Nuuska Muikkusen reaktio naisoletetun heilastelupyyntöön ei ollut vielä tarpeeksi vakuuttava, niin otetaan vielä Mummipeikon kommentit. Minä vihaan naisia. Vihaan!